Heippa Heppuli. Onko hyvää heinää? Tai on siellä heinääkin tietysti. Tai siis kukkiakin mukana varmaan. Onko mikä niistä se herkuin osa mahdollisesti? Kaikki maistuu hyvältä, eikö niin? Vitsi, te hepat ootte kyllä niin kauniita eläimiä. Tuolla on tuolla kaukanakin vähän vielä lisää. Ootte kyllä niin upeita. Mä en oo kyllä ikinä ollut itse mikään hevostyttö. Mulla on ollut semmonen lapsuudessa pelonsekainen kunnioitus ja nykyään vaan semmonen kunnioitus. Kyllä, juuri sinuakin kohtaa siinä. Niin, justiin näin. Ihana kun ootte. Teilläkin on tärkeä tehtävänä täällä. Niin kuin meillä kaikilla. Olet niin kauniskin vielä. Olet. No, hyvää ruokahalua sulle vaan. Jatkakaa teen hommia. Minä omiani. Heippa!